ja tervetuloa uuden videon pariin. Me piirretään nyt, tai tehdään perussynttärikortti, mikä olisi vaikka hyvä, jos olisi äkkiä jonkun synttärit tai jotain. Ja tää on tosi yksinkertainen, mutta ei semmonen, mikä yleensä synttärikortit on. No niin, ekaksi pitää laittaa tää paperi. Niin kuin aina. Sitten hyvä idea olisi ainakin sellainen, että teet tällaisia kukkia korttia ja väritään toisin millä värillä sun kaveri tai ystävä pitää. Mun idea on se, että tehdään sydämiä, ota tietty väri, vaikka ei ole ystävänpäivä. Ja sitten väritä se niin kuin vähän tällainen epähuolella, jos näette. Ei ole kauhean hyvin väritetty. Sitten taas semmoista väriä, millä sä oot tehnyt noin sydämen reunat. Sitten taas väritetään. Ja sitten väritetään se tietyllä värillä. Tee semmoisia raitoja. Ja vähän niin kuin jatskissa siinä tötteressä. Tämä. Ja näitä monta. Siirrytään tänne. Yeah. Sitten näiden kukkien lisäksi voit tehdä tästä reunasta tälleen lähteviä kukkia. Se on myös kiva idea. Noin, nyt tää kansi on värissä. Tää pitää enää värittää. Ja sekin käy, että sä otat siihen niitä kuvioita vaikka. Sitten kuviosaksilla leikataan tää alaosa, koska tää näyttää ihan hirveältä. Näin. Siirrytään tänne. Noin. Nyt siirrytään sisäpuoleen. No sitten, kun tähän jää tämmönen väli, tässä on nyt 4, tälläin, vähän niin kuin 4. Ja tähän kirjoita sen nimi, kenen sä annat sen. Kun olet kirjoittanut nimen, teet tälläin. Voilà. Sisäpuoleen mun kortti valmis. Voilà. Onko sun kortti valmis? Kohta! Hyvä. Koska? Hetki. Voilà. Moi! Sit mun kortti on myös valmis. Se on tällainen, älkää kertoko kukka. Sitten sisäpuolella piirtää jotain hienoa ja piristävää ja sitten tänne onnea vaikka teksti. Ja kerro kommenteissa, kumman voitti. Moikka! Hei hei!